huomenta juuri sinulle siellä. Uutta viikkoa maanantaita. Nyt ei ole tässä tullutkaan muutamaan päivään pätkiä. On ollut aika, sanoisinko, sellainen interesting olo. Ei ole naurattanut, ei todellakaan. Tätä flunssaa on aivan älyttömästi liikenteessä, siis koronan lisäksi. Ei ole tullut ensimmäisenä mieleen, että pitäisiköhän tehdä pätkiä, videoita. Edelleen on semmoinen todella mielenkiintoinen olo. Mutta pientä updatea, että katsellaan sitten vaikka tulevana viikonloppuna, jos lauantaiksi olo paranee, niin pieni live-lähetys, josko vaikka. Mutta ei todellakaan ole niin kuin tehnyt mieli edes ajatellakaan mitään videoita tai live-lähetyksiä. Ja pimpelipompelitkin menneet aivan niin kuin jotenka ei silläkään saralla mitään uutta mainittavaa, mairittelevaa. Pokerit vähän paremmin, mutta pimpelipompelit päin helskuttia. Joo. Mutta katsellaan tulevana viikonloppuna sikäli mikäli olo antaa periksi.